Joo, hyvää synnyintäitä sullekin. Se olisi Goblini täällä ja menossa salille. Palataan takas juurille. Nyt lähtee, let's go. Joo, eli meillä on tänään siis jalkapäivä ja kaikki te ihanat kultamussukat siellä. Niin muistakaa venytellä, lämmitellä. Sillä ennaltaehkäisette sen, että te loukkaa itteenne. Ensimmäinen liike, oli se mikä päivä tahansa, niin muista, että se kannattaa olla se raskain liike. Se, joka vie eniten sitä mehua ja energiaa, koska ei sä halua pitää trackia siitä, missä sä etenet sun tuloksissa. Ja se paree olla sit liike, joka pysyy aika lailla samana, ja sitä on helppo tarkastella. Ja silleen, että se on ensimmäinen, että sä saat sen parhaan mahdollisen tuloksen siinä. That's what on viimeinen lämmittelysarja. Me yritetään kaseja, koska me koitetaan rikkoa sitä lihas. Me koitetaan saada se kasvamaan. Me koitetaan tehdä pinta-alaa silleen, että hermosto pääsee leviää ja tekee susta vahvemman. Moni miettii sitä, että milloin tää kannattaa laittaa kiinni avuksi treenissä. Ehkä semmonen hyvä muistisääntö, että kun paino alkaa oleen siinä niin yli sen 70% sun maksimipainoraja, niin sit kannattaa ottaa vähän apuvälineitä. Ihan vaan silleen, että et loukkaa niin. No niin, te salikuninkaat siellä, kertokaa mulle kuka huono mun formio. Kertokaa dare you. 8 meni sieltä. Joo, ja homman nimi on siinä se aluksi lämmittely 3 kehittävää sarjaa. That's the way to go. 3 kertaa 8. Let's fucking go. Ja kuvakulmat tarjoaa Goblin Mage. Tää pitää olla varuilla, ettei kuvaa vahingossa muita. Tää mun kamera ei ole tottunut näkee niin kauniita ihmisiä. On tottunut kuvaamaan tämmöstä Goblinia. Hommatkaa salille suunnattuja työkaluja niinku strappi, nauhat, rannehihnat ja etenkin voimannostobeltti. Oikeesti te saatte näyttöä teidän oikeasta potentiaalista, kun ei niinku jää kiinni siitä, että selkäranka napsahtaa. Oh my god. Oh my god. Vitsi aika. Mennään ihan pyörittää. Ei muuta kuin synnyttämään uusia tuloksia. Wait baby! Woo! Ringe match. Syy miksi mä tykkään tästä Keskusta Fitness 24/7 on se, että täällä ollaan kuin eläintarhassa. Goblin on kotona. Siis oikeesti menkää vaikka katsomaan. Tänne näkee joka puolta melkein. Jos olisi vähänkään epävarmempi tyyppi, niin täällä saattaisi tulla tosi itsetietoiseksi itsestä, kuinka hölmö sitä on. Goblin on kuin kotonaan. Kertokaa mulle, mikä on teidän lempiliike jalkapäivänä ja mikä on sun tavoite, mitä sä yrität saavuttaa. Kertokaa hei. Lantion työntöliike ehdottomasti yksi parhaista liikkeistä jalkapäivää, hei. Te, jotka epäilette, et ole edes kokea. Joo, toka vikaan liikkeeseen me edetään. Se on jalkaprässiä. Welcome to Finnish Hydraulic Press Channel. Miksi sä näet pelkkää punaista, kun sä näet? Älä oo heitteri, bro. Punainen on rakkauden väri. Uusi pelko saavutettu. Asetat kameraa ja soitat hätäkeskuksen. Joo, ihan vaan silleen, että jos tiesitte, niin loistava homma, mutta jos ette tiennyt, niin tämmönen kannattaa ottaa huomioon, että kun asetatte teidän kuvausjärjestelmiä, niin jos sä pidät äänenvoimakkuusnäppäitä ja näytön pois laittamisen näppäitä samanaikaisesti päällä sekunnin, niin sun kännykkä soittaa hätäkeskukseen. Ja mä oon syni. Joo, ja viimeisenä liikkeenä me nostellaan käsipainoa ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas, niin että pakarat. Kiitos kun pääsit olemaan mukana tähän asti. Tai jos tykkäät tällaisesta salikontentista, niin pistä hei kommentti alle. Ja jos ei muuta, niin mä vaivaan sua sitten tulevaisuudessa vähän musajutuja. Ja vieläkin koittaa tietoa peittää.